Ja värianalyysin perustalla on taiteilija Albert Munsellin värijärjestelmä ja luokittelu värien lämpötilan, tummuuden ja kirkkauden mukaan. Ja ajatellaan, että ne harmoniset sävyt on sopusoinnussa henkilön oman värityksen kanssa. Ja kaikkein olennaisin asia siellä on selvittää ihon pohjasävy. Eli onko ihon pohjasävy kylmä, tarkoittaa semmoinen enemmän sininen tai roosa pohja, lämmin, kulta- tai keltapohjainen, vai sitten neutraali, joka ei ole voimakkaasti kumpikaan edellisistä, mutta tyypillisesti niin kuin neutraaleissakin sävyissä, niin sieltä löytyy sitten kuitenkin sitä vähän enemmän joko kylmää tai lämmintä. Ja hiusten ja silmien sävy voi antaa viitteitä siitä värivuoden ajasta, mutta pelkästään niiden perusteella saatuun tulokseen ei voi luottaa. Että se on enemmän sitten semmoisia pikavärianalyysejä, joita paljon vaikkapa 90-luvulla on Suomessa tehty, kun on ollut edellinen tämmöinen värianalyysibuumi tosi kova. No, niin kuin sanoin, niin värianalyysissa pyritään löytämään semmoisia sävyjä, jotka on harmoniassa henkilön oman värityksen kanssa, ja sitten vielä semmoisia, jotka korostaa sitä luontaista hehkua. Se on sovellettavissa niin pukeutumiseen, meikkiin, koruihin, silmälasien hankintaan kuin hiusten värjäykseenkin. Ja värianalyysin tulos on joku värivuoden aika, eli kevät, kesä, syksy tai talvi. Ja osassa värianalyyseistä mennään myöskin sit vielä alakategorioihin, eli vaikkapa voidaan puhua lämpimästä keväästä, kirkkaasta keväästä tai vaaleasta keväästä. Mä teen tätä alkuperäistä 4 vuoden ajan analyysiä, ja siinä ymmärretään jokaisen näiden värivuoden ajan erityispiirteet, niin kuin vaikka se, että kevät on tyypillisesti lämmin, kirkas ja vaalea. Ja se, että näiden niin kuin ominaisuuksien painotus voi olla jokaisella asiakkaalla uniikki. Mutta mä koen, että tämä 4-jaollinen on selkeämpi ja asiakas oppii sieltä ne itselleen täydelliset värisävyt ja toisaalta myöskin ne, joita kannattaa välttää, ja sitten myöskin sen tuloksen soveltamisen maalaisjärjellä sitä värikarttaa apuna käyttäen. No tässä on vielä noin värivuoden ajat ja niiden ominaispiirteet, eli tuosta keväästä jo puhuttiinkin vähän. Siellä tyypillisesti on sitä lämpöä, kirkkautta ja vaaleutta. Sitten kesällä taas se ihon pohjasävy on kylmä, enemmän semmoinen pehmeän murrettu kuin kirkas ja piirteet enemmän vaaleat kuin semmoiset hyvin syvät. Syksyillä taas siellä on ihon pohjasävy lämmin, eli enemmän semmoinen kelta- tai kultapohjainen. Semmoista pehmeää murrettuutta, ei niinkään kirkkautta niissä piirteissä, ja toisaalta sitten enemmän syvyyttä myöskin tyypillisesti. Eli esimerkiksi hiusten ja silmien sävy yleensä syvempi kuin sitten kesillä tai keväillä. Ja talvilla taas ihon pohjasävy on kylmä, ja siellä on enemmän kirkkautta, niin kuin vaikka silmien sävyssä ja siinä ihon sävyssä myöskin, ja sitten piirteissä usein sellaista syvyyttä enemmän kuin sitten monella muulla värivuoden ajalla. Ja tämä tarkoittaa tavallaan sitä, että myöskin vaikkapa nyt jos otetaan esimerkkinä se kesä, niin sävyt, jotka on kylmiä, pehmeän murrettuja ja vaaleita, niin sitten sopii myös näille kesäihmisille. No värit työpukeutumisessa. Eli ajattelen niin, että kun ne värit on harmoniassa sen henkilön omien värien kanssa, niin se pukeutuminen ei ole tavallaan keskiössä, vaan se persoona on. Ja se on hyvin helppo huomata myöskin värianalyysiä, kun tekee, että jos tavallaan se huivi, joka tähän kasvojen alle tuodaan, se värianalyysihuivi, jos se sieltä niin kuin hyppää hyvin voimakkaasti, niin tavallaan silloin selkeästi huomaa, että okei, tämä ei ole sulle paras sävy, koska se ei tuo sitä hyvää hehkua sun kasvoille, vaan se näyttää semmoiselta niin kuin mainosteepaita-tyyppiseltä. Ja sitten taas kun se väri niin kuin sopii todella hyvin, niin se ei pomppaa sieltä millään lailla, vaan siellä on nimenomaan se harmonia, ja sitten se tuo sen hyvän hehkuun sinne asiakkaan kasvoille. Ja siitä voisi hyvin ajatella vaikka jonkun juhlapuvun, koska se heti tuntuu semmoiselta, että okei, tässä loksahtaa niin kuin palaset kohdalleen. Eli värianalyysin mukaiset
parhaat sävyt, niin ne voi tuoda sitä hyvää ensivaikutelmaa, enemmän semmoista niin kuin energistä, valovoimasta ilmettä. Sitten toisaalta värejä voi käyttää myöskin korostamaan auktoriteettia tai vaikka korostamaan lähestyttävyyttä. Eli esimerkiksi auktoriteettia voi viestiä tämmöisillä kovilla kontrasteilla ja sitten taas lähestyttävyyttä semmoisilla pehmeämmillä, ehkä vähän vaaleammilla sävyillä. Luotettavuutta usein viestitään sinisen sävyillä ja myöskin tämä, että jokaiselle värivuodenajalle löytyy niitä omia parhaita, vaikkapa sinisen sävyjä. Mutta sinistä yleensä ajatellaan, että se on semmoinen rauhoittava ja luottamusta herättävä väri. Punasta pidetään huomiovärinä, hyvin rohkeana värinä, energisenä, voimakkaana värinä. Ja sitten taas esimerkiksi vihreätä kasvun ja uuden alun värinä, mikä voi olla esimerkiksi silloin vanhempainvapaalta töihin palatessa semmoinen niin kuin, tavallaan elämäntilanteen tuoma himo sitä vihreää väriä kohtaan. Ja sitten noita neutraaleja sävyjä voi hyvin yhdistää niihin korostusväreihin sillä harmonisesti. Esimerkiksi neutraalin sävyinen housut tai jakku ja sitten vaikka korostusvärinen paita. Eli sillä tulee sitä niin kuin, tietyllä tapaa rauhallisuutta, mutta sitten myöskin semmoista omaa persoonaa. No, muutama idea tämmöisiin helppoihin väripaletteihin, jos ajatellaan sitä työvaatekaappia. Niin yksi sapluuna on se, että olisi 2 neutraalia sävyä ja 1 korostusväri. Ja tässä on vähän nyt sitten eri värivuoden ajoille sopivia vaihtoehtoja. Esimerkiksi mustavalkoinen fuksia niille kontrastisille talvityypeille. Tai sitten harmaa, valkoinen, vaaleansininen sopii taas paremmin semmoisille pehmeäviileille kesätyypeille. Tai sitten mennään lämpimämpiin sävyihin, beige, kamelinruskea, koralli lämpimille, erityisesti kevättyypeille. Ja sitten edelleen lämpimissä pysytään kahvinruskea, luonnonvalkoinen, oliivinvihreä, niin erityisesti näille lämpimille, kontrastisemmille tyypeille eli syksyille. Tai sitten 1 neutraali sävy ja 2 korostusväriä. Esimerkiksi valkoinen, tummansininen, burgundinpunainen, erityisesti talville sopiva, vähän kontrastisempi. No sitten kaakaoruskea, ruusunpunainen, savunsininen, erityisesti sopii kesätyypeille. Siellä on enemmän semmoista pehmeyttä, mutta pysyy edelleen siellä viileällä puolella. Kermanvalkoinen, laivaston sininen turkoosi, lämpimille kirkkaille tyypeille, niille keväille. Ja sitten syvemmät syystyypit, lämpimät, ruosteenruskea, oranssi, petroli. Voisi olla tosi upea syysihmisille. No ajattelin, että koostan vielä tämmöiset vähän niin kuin visuaaliset värikarttaehdotukset, tai tässä on muutamia väriyhdistelmiä myöskin. Eli juuri täällä niin kuin näkyy näissä talven väreissä, siellä on hyvin syviä sävyjä, ja sitten siellä on niitä kylmiä sävyjä, eli enemmän semmoisia niin kuin sinipohjaisia sävyjä, ja sitten toisaalta niitä semmoisia perusvärejä, johon ei just ole sekoitettu mitään, eli tiettyä semmoista kirkkautta, haitoutta. Ja paras koruväri talville on tyypillisesti toi kirkas hopean sävy, eli kylmä ja kirkas sielläkin. No sitten kesän värit ja väriyhdistelmät, edelleen kylmä pohja, mutta huomattavasti semmoinen utusempi, enemmän pastellityyppisiä sävyjä, eli nimenomaan se semmoinen tietty pehmeys, murrettuus näissä sävyissä. Ja tavallaan voi ajatella niin, että kesän sävyjä saadaan, kun noihin talven sävyihin laitetaan valkosta mukaan, eli vaalennetaan sävyjä, ja sitten vielä tuodaan semmoinen pieni harmaa filtteri siihen päälle, niin sillä saadaan tavallaan murrettua se sävy semmoiseksi pehmeämmäksi. Kesän paras koruväri antiikki hopea, eli hopea, mutta hieman murretumpana. No sitten kevään värit ja väriyhdistelmät, selkeästi enemmän keltapohjaisia ja myöskin voimakkaampia, kirkkaampia perusvärejä kuin nuo kesän sävyt. Eli siellä on
lämpimiä, kirkkaita ja sitten enemmän kuitenkin niitä vaaleita sävyjä kuin semmoisia todella syviä sävyjä tässä. Ja kevään paras koruväri tyypillisesti on tommonen aito kirkas keltakulta, voimakas ja lämmin. Ja sitten syksyn värit tavallaan saadaan pitkälti tuolta kevään sävyistä, eli siellä säilyy se keltapohjaisuus, mutta sitten sinne on sekoitettu mustaa sekaan, joka sitten syventää niitä sävyjä ja toisaalta murtaa niitä. Eli nämä ei ole yhtä kirkkaita perusvärejä taas kuin ne kevään sävyt. Ja siellä sitten paras koruväri tyypillisesti syksyille on tämmöinen antiikkikulta. Eli lämmin, mutta taas murrettu vähän sillä mustalla.